Saari pyöräyttää kiekon kulmaan. Kauppinen, Hiltunen, Kauppinen ampuu, pleksit paukkuu, Oula Palve ottaa kiekon alas. Palve, käyttääkö Kauppisella? Palve pistää, ei käytä Kauppisella, vaan pistää kiekon maaliin. Oula Palve tulee päädystä ja Mako Kauppinen on isossa tilassa viivassa, mutta mitä sinne nyt laittaa sinne päin, kun voi laittaa kiekon maalinkin päin. Oula Palve pistää ylivoimalla 1-0. Ja tuo maali on Oula Palveen maali numero 20 tällä kaudella. Katsokaa, tässä Palve tulee kulmasta. Kauppisella iso tila viivassa, mutta Oula Palve ampuu Atte Mäkinen maskissa. Tästä nähdään varmasti paremmin tuo tilanne. Palve viivassa Kauppinen, mutta Oula Palve nopea laukaus ja sinne tolpan juureen menee. Jukurit 1-0 johtoon. Oula Palve liottaa tuota pistepottiaan ja vankistaa. Kiekko ei pääse suoraan ampumaan, mutta saa kiekon hallintaan siten, että pelaa tuonne kiekon nurkkaan. Nyt tulee maalin eteen Sammalmaa. Sammalmaa ei löydä laukaisulle reikää. Sammalmaa on siellä ja kiekko menee maaliin. Sammalmaa peilaa siellä, mutta pienestä kulmasta tulee laukaus ja Roki tasoittaa 1-1. Roki tulee pelin mukaan, 4-0-3 on toista erää jäljellä. Ja sieltä suora hyökkäys, vähän pieneen kulmaan menee. Pikkusen halvasti menee, mutta kaikki lasketaan. Roki 1-1. Tässä nähdään Erkkilä. Ja sinne pelataan jo kulmaan ja melkein nolla kulmasta kiekko livahtaa Juhana Ahonsuojista tuonne maaliin. Nyt siinä saa sitten kyllä Juhana Ahokin ottaa tuota maalia vähän omaan piikkiin. Ja katsokaa, täällä aika nollakulmasta menee ja sieltä etukulmasta terän alta kiekko verkoon. Nämä ei saa mennä sisään. Mutta Palve. Kiekko pompahtaa. Palve. Sammalmaa. Hyvä ohjuri siihen Hiltuselle. Hyvä ohjuria yritettiin siinä. Hiltunen pääsee ohjaamaan, mutta menee ohi. Hyvä kuvio. Palve. Siitä lähtee Sammalmaan laukaus ja suu laakista raikas. Nyt ei Eskelinenkään enää mahda mitään. 5-3 vastaan. Siinä pelataan Palveen kautta Sammalmaalle. Ja Sammalmaa täräyttää häkin. Ja Jukurit tekee 2-1 johtomaalin ja pääsee vielä pelaamaan 1.5 minuuttia ylivoimalla. Joonas Sammalmaa tekee maalin ja Oula palvelee syöttöpiste. Ainakin täältä tulee Kauppinen, Palve, Sammalmaa ja siitä räpsähtää ykkösellä lämäri. Turtiainen, Kauppinen, Palve, Sammalmaa ja pam ja zap sinne. 2-1. 1.27 Jukureiden ylivoimaa jäljellä. Olli-Matti Järvelä istuu vielä. Mitä sinne nyt sitten tulee? Laakkonen. Laakkonen pelaa viivaan. Kiekko ränniin. Springare. Springare hukkaa kiekon. Palve pääsee ampumaan. Hyvä laukaa suoraan suorasta syötöstä, mutta jostain luistimien kautta menee tuonne kulmaan. Palve pysyy kiekossa maalin eteen ja sieltä tulee Turtiainen. Alkaahan löytymään. Vaikka Turtiainen on ollut pikkusen saikulla tuossa, aloitti nelosketjussa. Antti Pennanen teki oivan siirron. Siirti Turtiaisen tuohon vanhaan production lineen, tuotantolinjaan. Palve, Sammalmaa, Turtiainen ketju kasassa ja tulos näkyy taululla. Oula Palve täällä. Vie Springarea maalin edustalle Turtiainen ja Turtiainen näyttää, että jos eka erässä tuli vielä hyökkäys päästä niitä korkeammalla jäähyjä ja vähän otti vielä askelmerkkiä, niin nyt näyttää Turre is back. Oula Palve täällä vie Springarea. Ja katsokaa mitä tekee Rokin puolustus. Jaakko Turtiainen jäänyt takatolpalle. Siellä miehet katsella seuraa, kun Turre iskee kiekon häkkiin. 3-1. Akvaario päässä ei puutu kuin kultakalat, kun mitäs nyt tekee siellä. Nyt tulee rangaistus jälleen. Aloituksen jälkeen pääsee hyvin siinä Sammalmaa läpi ja koukkaamisrangaistus tulee. Roope Ranta saa tuohon Oula Palveen. Tai Jaakko Turtiaisen maali ilmeisesti, tuleeko siinä sitten siihen maaliin tuo syöttäjäksi Ranta lisää. Kun täällä kalkattaa jo kellot, kenelle kellot soivat. Rangaistuslaukaus. Nyt nähdään se rankkari. Äsken jo vähän sitä rankkaria kaipaili, mutta Joonas Sammalmaa, mitä tekee Jone? Joonas Sammalmaa
Kammalmaa pistää tästä rankkarista sisälle, niin olet Mestiksen pistepörssissä sitten Jukurilla nelosjohto. Kyllähän se pistää. Aika tyylikäs rankkari Jone Sammalmaalta, ja oliko tämä maali nyt se, millä Jone Sammalmaa nousee Mestiksen pistepörssissä nelospaikalle. En tiedä, mitä tuolla Joensuussa nyt sitten pörssissä ja pörssipisteet on kenellekin tullut, mutta tyytyväinen on Jone Sammalmaa tuohon rankkariin, ja totta kai täytyy olla tyytyväinen. Tyylikäs rankkari, raitin puolen pelaaja. Näin lähtee Jone Sammalmaa siinä. Vähän veivaa tuolta oikean kautta. Tästä kamerasta ehkä paremmin näkyy. Jukureiden ja Rokin välinen mestiskamppailu täällä Kalevankankaalla päättyi kotijoukkueelle 4-1 pöydän ääressä. Petteri Hirvonen ja Antti Pennanen. Petteri, aloitetaan sinun ajatuksessa tuosta pelistä. Kiitoksia. Joo, kova kotijoukkue. Sarjan paras joukkue, hyvin valmennettu joukkue. Meillä pari kuumepotilastosta ennen peliä, ja ei me voitu oikein muuta tehdä kuin lähteä hurjasti vaan puolustaa ja toivoa, että me saadaan sieltä joku hyökkäys ja saadaan muutama maali tehtyä ja pystyttäisiin horjuttamaan Jukureita, pitämään ne mahdollisimman pitkään yhdessä maalissa tai korkeintaan, mutta ei ihan siinä selvitty. Että tosin ton tasoinen joukkue ei tarvitsisi enää muilta apuja, ja tänään ne vähän sitä sai. Että valitettavasti näin, mutta hieno taistelu, mä oon ylpeä pojista, ja mutta valitettavasti se ei vaan tuottanut tänään pisteitä. Kiitoksia. Kiitos, Pendo. Minkälaiset ajatukset sulla? Vähän nihkeästi lähti Jukuri junaan liikkeelle, mutta sitten tulos taululla 4-1, mutta minkälaiset ajatukset? No joo, me otettiin siihen alkuun vähän huonoja jäähyjä, ja se sekoitti meidän peliä, ja sitten vastustaja oli sitoutunut hyvin omaa pelisuunnitelmaa, ja puolusti tosi laadukkaasti, tosi hyvin puolusti ja sitkeästi, ja piti meidät siitä ykkösalueelta ulkopuolelta, ja ei meillä ollut. Oliko meillä 9 laukausta maalia kohti ekan 40 minuutin jälkeen, että ei se oikein ollut sitä, mitä pitäisi olla. Mutta sitten taas tietyt pelaajat sitten taisi vähän suuttua, että nyt aletaan pelaamaan vähän jämäkämmin, ja sitten saatiin kyllä 5-3 apu siihen, ja siitä sitten hyvä maali, ja oltiin tehokkaita sitten tuossa kolmannessa. Mutta oikeastaan tästä meidän esityksestä niin kaikkein isoin positiivinen viesti menee tuonne meidän alivoimapelaamiseen. Me tapettiin kuitenkin 5-4 ja 5-3 pois, että siinä oli hyvä meininki, ja kiitos niille pelaajille siitä, ei muuta. Se, että tuli niitä jäähyjä ja hyökkäyspään jäähyjä laskujeni mukaan, kaikki jäähyt, mitkä tuli, niin tuli hyökkäysalueelta, niin näetkö jotain syytä niihin tilanteisiin? Oliko jotain ylilyöntiä vai ootko analysoinut tilannetta sen tarkemmin? Ei, huonoja jäähyjä niin kuin huolimattomista mailasta ja milloin se maila oli missäkin, että ei siinä ihan ansaittuja ja huonoja. Ei noin voi puolustaa maila ihan missä sattuu. Sitten vielä laitoit vähän ketjuja sekaisin ja laitoit tuon Turtianen kävi nelosketjussa pelaamassa vähän treenipeliä ja sitten tuohon Sammalmaan ja Palveen kanssa tule paikalle ja tulosta rupesi tulemaan. No joo, siinä oli semmoinen, että jotain piti tehdä, että saadaan jollain tavalla sitä suuntaa muutettua, mutta en mä tiedä, oliko siitä nyt sitten se nyt avain siihen, mutta Jami nyt ainakin innostui ja sai maali, että hyvä niin. Hyvä niin. Roki huomenna Talvisaloon Savonlinnaan, Jukurit seuraava kerran täällä keskiviikkona JYP Akatemia. Kiitos tästä illasta.